hei, lähdetäänpä laittamaan joulutervehdykset maailman lapsille, aikuisille ja vanhemmille ja lapsille. Me tulimme sanomaan teille hyvät joulut ja kauniit unet sitten. Täällä on vielä täältä lisää näitä makuuvehkeitä. Muuten Juuson taulu on ulkokaupassa siellä ihmisten nähtävänä, josta rahat menee Tampereen yliopiston sairaalaan nuorten hyväksi. Juuso lahjoittaa. Oikein hyvää joulua ja uutta vuotta kaikille. Tämmöiset terveiset.